TPS-ottelun lehdistötilaisuus, tervetuloa. Ottelu päättyy lukemin 2-5. Valmennuksen kommentit ottelusta Ari-Pekka Selinalle. Kiitos. Ensin haluan kyllä kiittää ja kehu vastustajan valmentajan joukkueet upeista vastustajasta. Oli fantastiset pelit vuorokauteen. Ja mitä tänään nähtiin, niin tämä alkoi jo hipoa huippu-urheilu, nimittäin siellä joutui oikeasti taistelemaan miestä vastaan. Ja peli-intensiteetti oli kyllä hurja tänään. Ja sen kyllä tietää varmaan molemmissa kopeissa valmentajat sekä pelaajat. Hieno tilaisuus. Tietysti meidän kannalta niin kiitos joukkueelle tietysti siitä, että kyllä valmiustila oli hyvä, muuten oltaisiin tänään jääty jalkoon, se on ihan selvä asia. Ja puolustaminen oli tietysti se ydinasia, millä tänään sitten kuitenkin voitettiin, mikä antoi sitten hyökkäyspeliä ne muutama mahdollisuudet siihen maalin tekoon. Ja kyllä se niin henki löytyi tietysti Henrik Tallinderi, joka johtaa meidän peräpääpalettia kyllä tyylillä ja kovalla ammattitaidolla ja Teemu Lassila oli erinomainen, kun tuossa oltiin kovassa prässissä. Kiitos. Tomi Kaltonen, ole hyvä. Mä pidän tämän pelin aika lyhyen, eli meillä oli saumat tuikata ylivoimallakin jokunen maali ja TPS oli parempi maali edustoilla ja sitä kautta voitti tämän pelin ja me hävittiin sillä osa-alueella. Mutta se, miten me tultiin tähän peliin, olin erinomainen valmiustila ja semmoinen halu ja ennen kaikkea välillä voittaa, välillä häviää, mutta se, että mistä me lähdettiin Vaasan Sportin kanssa ennen viime kauden alkuun ja mihin me nyt päädyttiin, se meidän identiteetin luominen, meidän arvomaailma, nämä asiat, niin siitä mä oon erittäin ylpeä jokaisesta pelaajasta, ketä tänäkin vuonna tässä on pelannut. Aina haikea tilanne, kun kausi loppuu ja joukkue vähän kumminkin hajoaa ja on 11 kuukautta tehty hulluna töitä. Mutta tämä on urheilu, mutta niin kuin mä sanoin isossa kuvassa, me ollaan menty eteenpäin ja ensi vuosi tulee aika nopeasti. Että tässä nyt vähän otetaan happea ja sitten ruvetaan töihin ja odotellaan jo vesikielen. No ei ehkä vielä odotella vesikielen ensi kautta, mutta sanotaan kun muutama viikko tässä menee, niin sitten. Sitten aloitellaan taas. TPS:lle onnittelut, niin kuin sanoin, oli huomattavasti kiitos parempi ja mä toivotan Atulle ja koko TPS-joukkueelle onnea tuleviin koitoksiin. Mutta se lyhykäisyydessä. Lehdistöllä kysystelä. Tomi Kalliola, te olette näin kahteen otteluun 1.4. Mitä kommentoit suojituksia? No kyllä se taas siellä toisessa päässä, jos mä puhun Tallinderin henkilöityyn niin parhaimmillaan puolustaminen, niin kyllähän sitten taas meidän johtaja on siellä keltahattu päässä, tai kultahattu, mikä sana sitten on, mutta erinomainen pelaaja siis, niin kuin nähtiin tänään, ja tekee vähän muutakin kuin pisteitä, kyllä lyö kaiken, mitä ropasta löytyy. Tomi Klautonen, tässä oli nyt tänään huikea tunnelma tässä hallissa. Mitä sä sanot nyt kauden jälkeen niin kuin kaikille kannattajille? Siis nämä muutamat viimeiset viikot on ollut huikeita ja siis ihan erinomainen tunnelma ja miten ihmiset oli mukana ja se kertoo paljon tästä kulttuurista, että me hävitään, me tiputaan jatkosta ja tänäkin vuonna jälleen koko halli on mukana tuossa ja jää vielä pelin jälkeen, niin se kertoo jotain vaasalaisesta fanikulttuurista ja siitä vaasalaisten pitäisi olla jopa vähän ehkä ylpeämpiä, koska kun mennään ympäri Suomeen, niin ei välttämättä sunnuntaina huomaiset paikalla joillakin paikkakunnilla, mutta täällä on hyvä meininki ja täällä on hyvä pelata ja se on meidän vahvuus. Se on kylmä fakta, että se on meidän vahvuus. Kiitos kaikille tästä kaudesta ja mä toivon, että me tullaan ensi vuonna kahta kovempana vielä. Vielä kysyttävää? Jos ei, niin vieras joukkueelle hyvää kotimatkaa. Kiitos.